Kello 17.46. Tero ja Tuuli ovat eri mieltä siitä, millainen kampaus Terolla tulisi olla illan suorassa lähetyksessä. Nyt olette kunnollisen näköinen. No mikä on kunnollisen näköinen? No ihan normaalisti, ei mitään pelleilyä, ei mitään jätesäkkejä tai mitään munasukkia. Vaan ihan niin kuin normaalin näköinen. Tassu! Ihan totta. Tassu! Tassu! Joko? Mut siis tossuna olevat miehet on oikeastaan aika älykkäitä. Se ajattelee, koska ne tietää, että ne häviää joka tapauksessa. Sä et oo tossuna olla yhtään, koska mä en pompottele sua. Nyt mä vaan sanon tän. Sen takia, että puukko on muutenkin jo tullut ja on tulossa, niin nyt ei enempää kaivata. Mietin, että miten mä saan näyttää siltä, että tässä ei ole kysymys mistään semmosesta, mitä esimerkiksi tuo yks tuolla repiin. Niin, siis sen takia, että nyt vaan sanot, että joo, ja oot hiljaa sen jälkeen, ja jätät ne hiukset niin, ja asian loppuun käsitellä. Nyt sä oot tehnyt itse tästä hirveän show, koska sä aloit niinku heti, niinku, että sun täytyy tahallaankin alkaa vastustaa. Niin sä oot tehnyt siitä isomman jutun. Se ei ollut mikään iso juttu. Sä tiesit, että mä en tykännyt sitä letistä, niin sä rupeat keksiä, että sä nyt just laitat sen letin. Jos mä teen tällä, että mulla... Meikkoilla. Mä katosin sen hiukset. Alistutko sä nyt sinne naisen alle ja täpiset hiukset? Tässä on jyrkäydä neuvotteluja asiasta. Tero. Tämä ei ole mikään alistuminen eikä mikään tossunalla juttu, vaan ainoastaan koskee just nimenomaan tätä iltaa. Jos olisi normaali sunnuntai, mulla olisi ihan sama, olisit sä munasukassa tai missä, miten vaan siinä. Mutta nyt, jos mut yhdistetään suun, niin sä et voi näyttää naiselta. Tero. Se on totuus. Tero, sano, että sä olet mies. Ja sä pukeudut miten sä haluat. Ei on sanoit, että sä oot kohtelias ja sä kunnioitat mun tahtoa. Mulla et katso se pampula. Niin, hyvä. Millä? Sun yksi pampula on pesukoneen päällä. No? Tero. Hmm? En mä et pampula muista. Pesukoneen. Siis jos sä ei sinne mä tein. Sun tarvii vielä. Oo, siellä sitä ollaan. Täällä on siinossa. Terve. Sä itse nyt teit siitä yhtäkkiä tommosen ison asian, kun ois vaan ollut hiljaa ja sanonut joo, niin kukaan ei ois kiinnittänyt huomioon. Tero, otat ton huivin tollain pois. Ei, kun toi on just hyvä. Nyt sinä... Aa, se on tullut kotoa toi käsky. Ei, ei. Joo, no mä ymmärsinkin, että et sä oo ikinä tollain jo pitänyt. Ei, tää ei oo tullut. Se näyttää? Siis toi on Henry Saarelta. Ei, kun jossa huivi ois punainen. Axl Rose. Mut toi tosiaan, et sä tolla ikinä enää oo pitänyt. Et niin, mut hieno kuulla, että hallitus on löytänyt uuden tyyli sulle. Mä huomasin sen tässä vasta, kun mä tulin äsken. Älä se. Älä viitti, kun tuot kuuluu kauhea kälinä taas, et mitä kuuluu tehdä ja milloin. Ei ollut nyt mitään. Juksista oli puhe ainakin tuo. En mä siis oon ihan itse soveltanut. Eikä, mulla on ollut useastikin tällä lailla. Mutta tänään sä ajat viikset. Joo. Hyvä. Tuosta suoran jälkeen. Mm. Hyvä, ei niin mä voi olla niin kauheata. Ne on ihan hirveät kyllä. Mikä edes on niin hirveä? Siis toi jotenkin... mä en pysty melkein kattoo. Siis se tekee tosi limaseen ja iljettävän näköiseksi. Ja miksi? Mä en ymmärrä. Se tuntuukin hirveältä. Tämä? Niin. Sellainen piikikäs karvanen, hyi. Mitäs parta on samaan mittainen mitä viikset? Toisi hieno. Niin, mitä siitä? Onko se sitten pahempi, jos on parta vaikka samalla? Siis viikset on pahempi kuin parta. Ei parta on niin paha, mutta siinäkin niinku... Siinä on hyvin niinku tarkkaa kyllä sit sen parran kanssa. Tuss. Et se ei voi olla niinku mikä tahansa rehottava. Hyvin. Niin noin viikset on mennyt liian. Sulla on kyllä se eri ihanan pitkät. Herra, noin viikset. Älä tota tee. On kyllä tosi kade. Mä teen jo. Mä oon tosi epäluonnollis. Sä on silleen, että haluu just... Mä oon tosi epäluonnollis. Nyt se menee niinku pelleille. Se olis mennyt vielä ne hiusjutut. Ei, mutta meillä on se, että hiukset voi varastaa liikaa huomiota. No ei. Mitä? Kiviksi. Ei voi katsoa sua, kun mä teen, mä näen, kun mä näen viikset ja saparat, niin se on kauheeta. Miksi et sä ajanut niitä nytte? Ajohan, Tero!
Nyt meet. Nyt mä en tästä ole. Tästä ei kyllä enää neuvotella. Tää on jo taputeltu aikaa sitten. Tää on autonomian haku. Ei vaan, tää on jo sovittu aikaa sitten. Ei, tää on autonomian haku. Sä on sanonut mulle kauan sitten. Tää on autonomian hakemus on liikkeellä. Autonomian hakemus on liikkeellä. Sillä mä oon kestänyt tänkin päivän. Mä en oo sanonut mitään. Kun... Ja mua on yhdistetty suhun koko ajan ja sä istut siinä ihan karsin. Tää on autonomian hakemus. Mä oon puhemies. Nyt haetaan autonomiaa. Heti kun autonomia... Sitä on haettu, koska tänään hän on itse saanut valita asukokonaisuuden. Joo. Sille mä oon ollut sen takia hiljaa, että mä oon sanottu... Toinen viiksen puolikas lähtee heti kun autonomia on luvattu. Eihän se ole semmonen asia. Tää? Mä en ole puhemies... perin ottanutkaan tätä. Tero on itse uinut tähän tehtävän. En ole. Tero ei tehnyt... Koko ajan puhuttu, että sunnuntai-iltana ne lähtee. Niin Tero, mä oon kuullut Tero suusta. Kun sit asiasta nyt. Toi viini, mun valkoiset vaatteet. Niin, kannattaa miettiä, että tuleeko lähemmäs vai... Tero! Nyt mä lähten viikset. Ei lähemmä. Tuu äkkiä nyt. Koska nyt tästä asiasta on keskusteltu aikoja sitten, ja tää on sovittu, tää on taputeltu. Anna viiniä mulle. Tero! Tero! Tsipukkaa! Sinäkin siinä! Mä oon suojelija. Mä suojelen mun taisteluparia. Joka tilanteessa. Ihan tää on nyt taputeltu, niin kauan kunnes luotaan autonomia. En mä ikinä sanonutkaan, että mä en autonomia. Siellä on vielä remis. Mä oon tullut siihen tilanteeseen. En mä oo itse alkanut kutsua hallitukseksi ja sun muuta. Ei, me muut ollaan kutsuttu hallitukseksi. Sä oot hyväksynyt se. Eli silloin nyt haetaan autonomiaa. Ei, mä oon ikinä pitänyt autonomiaa. Tai estänyt sitä siis. No niin, autonomia luvattu, voit leikata. Kyllähän se on aikaa sitten luvattu. No niin, autonomia ei luvattu, kättelkää päälle. No niin, ensi viikolla käydään itsenäisyysneuvottelu. Mä en ikinä sitä ottanut pois, sä oot itse vaan yhtäkkiä niin kuin alkanut tollaista puhua. Mä en enää kyllä kehtaa lähteä täältä. Nyt mä alkoi jo melkein niin kuin hävettää jo tossa. Sen mä tiedän tänne. Niin, siis, niin varmaan on pitää. Ei oo totta. Mulla on hyvä, kun mietit. Sekin, jos kaikki todistusaineisto olisi saman tietenkin tuhottu, mutta sun tietää, että niitä ei pääse elämässä, on se ikinä karkuun välttämättä. Siis se on hirveetä. Mä en kestä sitä hetkeä. Siksi se pitää luottaa tai tuottaa uutta. Mä en kestä sitä hetkeä ja kohdata sitä hetkeä, kun mä näen niitä. Mä ajattelen tuo niin monta kertaa jo. Mä oon niin monta kertaa sen koko ajan. Ja nyt mä oon nyt sillä tavalla sen, että se ei nyt ei... Se vaan... Toki sä voin sanoa sille, että noista ei kannata ajatella näin. Mutta siis kyllä mä oon kelannut sen niin hurjat kerrat jo läpi. Mm-hmm. Mutta sitten mä ajattelin sillä tavalla... Kaduttaako? Jotkut asiat. Täällä talossa tehdyt. Niin. En kadu mitään sinällään. Illalla vähän yritit sitä autonomiaa. Ai niin, kun ei se mennä tulla sun viereen vai mitä se tarkoittaa? Niin ja sitten se oli tuolla nurkassa. Olinko mukaan? Olit. Hei, sulla on tuli joku karva tossa suussa. Ooooo! Tai joku höyhen se tai... Missä oli höyhen, valkoinen? Ei ollut. Karvoja suussa. Ei ollut, Kiki. Ei ollut höyhen. Edes mä en noin rivo. Miksi sä päästit sen taas liholle? Kuka? Minä vai? Miksi sen olis päästänyt? Se kuitenkin tarraa aina kädestä vielä lujaa kiinni. Jotain mä en tätä Teron taktiikkaa aina ihan ymmärrä. Kiva kun nukuit siinä. Ila oli minun puolella.